lupasin vähän esitellä tätä Etuniemen aluetta, kun tänne tultiin, ja tähän kuuluu näihin SFC:n alueihin, karavaanihuippuihin, ja näissähän aina on silleen, että joka yöstä saa leiman ja joka 6. yö on sitten ilmanen. Ja täällä SFC-kortilla yö on 28 €, ei ole mitään henkilömaksuja, eikä sähköistä erillistä velotusta. Heti kun tullaan sisään, niin tuolla oikealla näkyy stop-merkki ja siihen pysähytään, niin siihen isäntä parattaa heti paikalle. Ja tästä löytyy sitten vastaanotto, johon käydään ilmoittautumassa. Ja siinä on baari ja ravintola samassa. On herkulliset ruuat, löytyy pizzaa, hampurilaista ja vähän kaiken näköistä. Täällä käy ihan paikallistakin syömässä, että kertoo paikan tasosta. Ja vankkurihymiöitä tälle paikalle on kyllä kertynyt jonnin verran. Että pomppulinnoja on heti tässä sisäänkäynnin luona 2 kappaleen lapsille. Toinen on tuolla takana vähän isompi, missä on liukumäet. Oikealta puolelta löytyy aika lailla kausipaikkoja. On semmonen rohkeat 130 sähköpaikkaa. Ja kausipaikkalaisia joku 80, mutta kesäisin niitäkin on aika paljon reissussa, niin niitäkin paikkoja sitten voi vieraat käytellä. Ja tuolla näkyy sitten lasten leikkipaikka. Sitten on tommonen kesäkeittiö, siellä on ihan hellat ja pelit ja pensselit, että paljon tiskipaikkoja ja käymme kohta sillä sisällä. Katsotaan tää ravintolan puoli ja vastaanotto ensin. Mennään tänne. Tää on oikein viihtyisä ja mukava. Täällä se ravintoloitsija onkin jo paikalla hymyilemässä. Oliks täällä muuten wifi? On. Joo. En mä tarvi. Mä vaan kysyn. Se on hilpeä ja mukava mies, joo. Ja lupasin vähän esitellä tätä Etuniemen aluetta, kun tänne tultiin, ja tähän kuuluu näihin SFC:n alueihin, karavaanihuippuihin, ja näissähän aina on silleen, että joka yöstä saa leiman ja joka 6. yö on sitten ilmanen. Ja täällä tossa on heti, no sitten voi tankkailla vettä, jos on kannuja tai muuta. Mutta käydäänpä sisään tänne. Täällä on sitten näitä tiskipaikkoja, niin löytyy 6 kappaletta ja täytyy sanoa, että on kyllä todella siisti. Sitten on pikkuuunia ja liettä ja löytyy vaikka soppatykkiä, jos on tullut isommalla porukalla. Täälläkin on yksi tommonen pikkuuuni ja liesi. Ja tuosta löytyy semmonen pöytä, mihin ihmiset jättää sitten kirjoja ja sun muuta, mistä saapi ottaa ja jättää. Ja niin täällä on mikroa, kahvinkeitintä, veenkeitintä. On 3 kappaletta ihan oikeita helloja. Ja täytyy sanoa, että on niin hyvin pidetty ja nämä on todella siistejä aina kun tulee tänne. Täällä pystyy kokkailemaan, jos semmoiset varusteet puuttuu autosta tai haluaa enemmän tilaa. Oikein asiallinen paikka on tämä. Tossa on heti, no sitten voi tankkailla vettä, jos on kannuja tai muuta. Mutta käydäänpä sisään tänne. Täällä on sitten näitä tiskipaikkoja, niin löytyy 6 kappaletta ja täytyy sanoa, että on kyllä todella siisti. Sitten on pikkuuunia ja liettä ja täällä on soutuveneet. Ja arvakkaapa mitä. Ne kuuluu tähän leirintämaksuhintaan. Eli ei tarvitse maksaa enempää. Sitten löytyy polkuvene. Se on tosin nyt huolettavana, kun siinä jalat rupes kastumaan. Se on semmoinen 2-paikkainen, ihan kiva. Härpätin viime vuonna kokeiltiin sitä. Sitten tuolla on pari kajakia, jota nuo näyttää.
nekin kuuluu hintaan. Eli ei tarvitse niistäkään maksaa. Täällä on soutuveneet. Ja arvakkaapa mitä. Ne kuuluu tähän leirintämaksun hintaan. Eli ei tarvitse maksaa enempää. Sitten löytyy polkuvene. Se on tosi nyt huolettavana, kun siinä jalat rupes kastumaan. Se on semmonen kaksipaikkainen, ihan kiva. Härpätin viime vuonna kokeiltiin sitä. Sitten tuolla on pari kajakeita. Nuo näyttää. Nekin kuuluu hintaan. Eli ei tarvitse niistäkään maksaa. Täällä on soutuveneet. Ja arvakkaapa mitä. Ne kuuluu tähän leirintämaksun hintaan. Eli ei tarvitse maksaa enempää. Sitten löytyy polkuvene. Se on tosi nyt huolettavana, kun siinä jalat rupes kastumaan. Se on semmonen kaksipaikkainen, ihan kiva. Härpätin viime vuonna kokeiltiin sitä. Sitten tuolla on pari kajakeita. Nuo näyttää. Nekin kuuluu hintaan. Eli ei tarvitse niistäkään maksaa. Täällä on soutuveneet. Ja arvakkaapa mitä. Ne kuuluu tähän leirintämaksun hintaan. Eli ei tarvitse maksaa enempää. Sitten löytyy polkuvene. Se on tosi nyt huolettavana, kun siinä jalat rupes kastumaan. No niin. Täällähän on sitten hiekkaranta ja on tuolia ja pöytää ja on tuommoinen puomi tuossa reunassa, että tässä on niinku pienemmille lapsille, jos ei kaikkein pätevi uimataito vielä olekaan, niin oikein turvallinen ja matala ranta. Tuosta sitten laiturilta pääsee ja siinä on tommonen lautta, mistä pääsee hyppimään sitten tuossa vähän kauempana, kun laiturin päässä vettä on semmonen, olisiko metrin verta. Niin tuo noin. On oikeasti mahtava ja kirkasvetinen järvi. Tuolta löytyy nyt se kuuluisa uikkarisauna sitten. Eli se lämpenee vähän omatoimisesti. 2 eteenpäin saa lämmitellä, olisiko ollut sinne 8 taisi olla. Tästä 10, en ole ihan varma. Siinä on suihku. Aika kivasti vesi eilenkin lämpeni, siinä ei tullut kylmää ollenkaan, vaikka se tuolta järvestä tulee, että putket menee tuolla kontilla. Kädes kurkkaamassa tänne, miltä tämä näyttää. Tää ei mikään hirveä iso ole tää uikkarisauna, mutta se on oikein kiva, kun tuossa käy pulahtamassa, niin voi sitten saman teen kirmata saunaan. Jos ei tässä satu olemaan puita, niin niin täällä ensimmäisen luukun takkaa niitä löytyy, niin nyt on vähän vähissä, mutta isännät niitä tuo tänne aina lisää. Uikkarisaunalta kun lähdetään poispäin rannasta, niin tuolla näkyy sitten tuo varsinainen saunarakennus ja saunavuorojakin on silleen aika reilusti. Olisikohan joskus 3:30 alkanut ensimmäinen naisten vuoro ja 1,5 tuntia taas kestää. Sitten on miesten vuoro ja sitten on vielä taas vastaavat iltavuorot. Niin. Jos tupakki himottaa, niin muun muassa tuossa on tupakkipaikka. Täällä noita tupakkipaikkoja on aika reilusti, niin tää ei tosin ole savuton alue, että on sitten merkattu ne alueet vaan, missä ei passaa poltella, niin kuin tässä seinän vieressä. Mutta mennäänpä kurkkaamaan tänne. Jos mä väärin muistan, niin täältä löytyy sitten kanssa keittiö ja tiskipaikat, eli ei tuo kesäkeittiö ole ainoa paikka. Ja täällä on tosiaan pesukoneet ja kuivausrummut. Ja ei ollut kyllä montaa roposta, mitä tää maksoi tää peseminen täällä. Että varmaan olisiko ollut 5 pesee pyykit ja kuivaa ne. Ja täältä löytyy kanssa mikrot, uunit ja leivän paahtimista lähtien kaikki. Tää on ikään kuin tällä alueen toisessa päädyssä. Sitten seuraavasta ovesta pääsee, niin täältäkin löytyy suihkut ja vessat ja on esteettömät suihkut. Ja täällä on muuten vissiin Kempson tyhjennyspaikka tässäkin päässä. Tuossahan on saunavuorot näkyy.
aukeakin. Vähän meni pieleen mitä sanoa, mutta ei pahasti. Infotaulusta löytyy sitten kaiken maailman tekstiä. Ja täällähän näistä sähkökaapeleista sitten ollaan tarkkoja, mutta jos se nyt se ole oikeanlaista mukana, niin täältä voi ostaa tai vuokrata sitten kaapelin. Ja niin jatketaan tässä talon kulmaa. Tää oli semmonen vähän yllätys kanssa, mitä ei ole aikaisemmin tullut huomattua, kun täällä on käynyt. Täällä kerran oltiin täällä rohkea viikko, mutta niin niin täältäpä löytyy tämmönen mielenkiintoinen paikka. Mutta täältä löytyy biljardipöydät, löytyy telekkaria, jotta on pelikoneita, on koronapeliä. Takka näyttää olevan kesälomalla. Tuohan ei haittaa. Ja täällä on sitten kassamikroa ja tiskiallasta ja jääkiekkopeliä ja niin on leekoja ja sitten täällä on monenmoisia seurapeliä ja lehtiä. Biljardipehkeet on muuten tuon kaapin takana lukossa ja muut nuo pelit, että sitten käy vaan pyytämässä tuota isänniltä, jotka päivystää aina. Useampi isäntä siinä vastaanoton vieressä, niin saapi vehkeet tuolta. Jos tää on lukossa, niin ovi tänne, mistä tullaan, niin isänniltä saapi siihenkin avaimen. Ja sitten tää jätetään päiväksi auki. Ja öisihän tää on kiinni. Mutta siinä on yksi sähköauton latauspistettä. Saapi sitten auton laattua. Ja tästä se maisema aukeaa tuonne järvelle ja Rillikota on tuolla oikealla. Ja tullaan tähän lasten leikkipaikalle sitten. Niin täällä on leikkimökkiä ja löytyy trampoliini tuolta takkaa. Hiekkalaatikkoa ja pöytiä ja liukumäkiä ja keinuakia, pelytelinettä ja monenmoista. Sitten täällä on polkuautoja. Sitten löytyy jopa semmonen 2-paikkainen. Noitakin saa penkin siirrettyä, niin jopa aikuinen pystyy ajamaan. Polkupyöriä niin löytyy silleesti aika kivasti ihan sitten tuommoisella lasten istuimella. Tässä on semmonen outo juttu, että nämä polkuautot, polkupyörät, niin ei nekään maksa mitään. Siinä on yksi sähköauton latauspistettä. Saapi sitten auton laattua ja tästä se maisema aukeaa tuonne järvelle ja Rillikota on tuolla oikealla. Ja ravintolan toiselta puolelta löytyy tää isäntien paikka ja täältä saa supilautoja. Ja nyt tässäkin on semmonen juttu, että niitä ei voi vuokrata, koska nekin kuuluu paikan hintaan. Tuolla on sitten semmonen isompi pomppuli. Ravintolan toiselta puolelta löytyy tää isäntien paikka ja tästä kun lähdetään vastaanoton mäkeä alaspäin, niin tullaan sitten tänne Kemssan ja Harmaalisen säiliön tyhjennys paikoille. Ja nyt yksi auto onkin jo ajokaivon päällä ja varsin pätevä Kemssan tyhjennyspaikka. Ja täältä löytyy parista paikasta muuten noin deffatkin ja tästäkin löytyy suihkuja ja WC-tiloja, muuten erittäin siistiä. Melko uusia ja tosi hyvin hoidettuja. Niin. Sitten täällä on vielä roskien lajittelupisteet, joita sisältä löytyy sitten pahvit, paperit, lasit, muut ja tuossa on pari sekajätettä. Ja tästä jos jatkaa niin muutaman 100 metriä eteenpäin, niin tullaan tuonne Niemen kärkeen Laapulossakin on komia paikka. Tästä kun lähdetään vastaanoton mäkeä alaspäin, niin tullaan sitten tänne Kemssan ja Harmaalisen säiliön tyhjennys paikoille. Ja nyt yksi auto onkin jo ajokaivon päällä ja varsin pätevä Kemssan tyhjennyspaikka. Ja
Täältä löytyy parista paikasta muuten noin deffatkin ja tästäkin löytyy suihkuja ja WC-tiloja. Muuten erittäin siistiä. Nyt ei voi sanoa, että lyhyestä virsi kaunis, mutta kyllä tälle paikalle voi antaa täydet 10 pistettä. Ei ole mitään huonoa sanottua.